rykmenttijärjestö Parjonon. Mä... Taistelusukeltaja missä olet? Se on muuten se Parjona ja sit Mikko käy. Se on aina siitä sukeltajasta kiinni ikävästi. Aina se sukeltaja myöhässä. No, meidän pitää kävellä aika hiljaa, kun se tulee sieltä silleen. Ei! Mitä appi? Herra kersantti! Pullaa! Mene! Missä on tervehdys? Mitä mä teen? Mä oon soittaja. Katsomet. Aamunavaus alkaa! Olkaa hiljaa! Se on niinku yhden napin painalluksen päässä. Joo. Mut toi... Onks se... No me katsotaan tuolla näin. Mun puhelimen kajari on nyt täysin. Miksi se kajari on täysin? Niin se tästä vaan säädetään. Joo, sulla on päässä tästä näin. Joo, hyvä. Onks? Oi. No joo. Okei, aloita. Mikko, ole hyvä. Oota, mä nyt saada taas se hiiriä, niin. Koko ajan pitäis se. Joo. Mikko pitää sitä pohjasta koko ajan. Hei, tää lähti pois. Joo. Näin. Moi! Moi. Pistetään musiikki valmiiksi. Et se on sit varmana. Ne, mä voin pistää sen kato kesken sen puheen. Ota. Ääni mennä heti. Okei, alle mennään. Moi! Eli tänään on TJ100 ja tervetuloa kaikille ykkösille ja kakkosille aamun avaukseen! Väisty vätys! No, tai lukiokaupassa herätys! Täällä puhuvat kersantit Sami ja Mikko. Alkaat koolalla seuraa käskönjako. Eli kaikkia aveja, eli kersantteja ja opettajia tulee tervehtiä. Sallikaa meidän demonstroida. Hyvää päivää, herra kersantti! Hyvää päivää, alokas, lepo, taakse, poisto! Emoluan edessä olevat posliinit, eli vessat, senkin pervot, ovat vain apien käytössä. Ja näkkileipä murskaamoon, eli ruokalaan mennään Parjonossa opettajan johdolla. Varoitus, niskuroinnista seuraa rangaistus. Ja nyt lopuksi kersantit tulevat pitämään luokkiin pienen aamujuopan. Saa suorittaa. Tarvitsi tuota nappia painaa, jos pistää sen musiikin. No sä voit olla silleen. Tai ota. Mitä vittua toi tekee? Ota monta, vielä yksi. Hei.
Sit voidaan jonnekin apishow. Oikein. Virtsu. Onko se mun takki? Mä en tiedä mihin vittu osaa. Joo ihan. Mä en tiedä mihin vittu mä heitin sen. Ei ollut mitään tähän näin, kun mä näytän ihan alaspäin. Ketkä lähtee munkaan marssimaan? Jonoon järjestykää! Pari jono! Tahdissa vasemmalla lähtee! Vasen! Ja vasemmalla lähtee! Täällä on kaikki kamerat kunnossa. Vasen! No menkää nyt vaan. Laiturille vaan. Eero! Katsotaan se kamerasta katsotaan. Katsotaan kamerasta. Meillä on kamera. Ketä toi sua huotaa päähän? Okei jätkät. Et sä vittu oikeesti. Jos sä jätät toi bokserit pois alta tai sit sillä että sä jätät ne housut sit sulla pyyhä. Toiset se vastaan. Tälle sä haluan alasti mennä. Me voidaan kyllä sensuroida. Niin, se on nyt paras. Vai mitä sä haluat? Miten sä meinat noin? No mut jos noin tulee, niin et sä sit ala. Niin. Eli ketä tulee? Tää tulee. Onko niskahan punainen? Sami, ota se irti. Ota vaimari. Ainakin vaimari ja sit ehkä hauhi. Et nyt välitä sitä apelista. Mitä sanois sulle? En mua vittu kiinnosta toi melu vielä. Siis Kuka heittää? Näin ja sit käännetään. Sami. hoida mä hoidan. Valmis! Sami hoittaa! Ei siinä on monta hyppyä. Pitäkää! Samuli onkin valmis! Hei! Kaikki käsi otsalle! Siinä on niin vähän vettä! Ei siinä oo! Kuinka vähän siinä on? Ei siinä paljon. Eikä oo! Pistä lasit pää! Kolmannen. Päin! Täytyy tiltattua. Tuliko räikäs olaa? Tai ilman. Anna mun se kamera. Ei saa! Vittu pitäisikö itekin vaan mennä sitä? No vittu ihan vittu soija. Mennäänkö kaikki uimaan? Vittu sä oot päällikkö oikeesti. Miltä tuntuu? Ei mitään.
Tuntuu kylmältä. Navy Seal. Tuntuu kylmikanna. Tunnelma oli ykkönen, kun oli kylmä koko ajan. Tunnelma ei oo nyt. Tunnelma on niin huono, kun mulla on hiakkaa ja jalat täynnä. Olisi pari metriä melkein. Mulla on sun käsi saatana samat ja pohjaa. Mä oon sinne näin. Sit oli käsi pohjaa. Siinä on pari metriä. Ei se haitannut vaan, ihan vittu hyvä. Rekkelee ketä. Jättä mut sisälle.